Ja seuraavaksi päästään tutustumaan Mypan konehuoneeseen, eli siihen osastoon, mikä pitää miehet liikkeellä. No niin, Seve. Miten susta tuli keskikenttä pelaaja, eli konehuoneen mies? Mä tein aikoinaan paljon putkihommia sitä kautta siirryin tähän konehuoneen osasta. Kyllähän me nuo syötöt osata. No, ristipalat aika pahoin. Joskus on hyvä löydä linjaa pitkin. Syöttökoneet tositoimissa sunnuntaina Saviniemessä.